äläpä sitä körrytellään sitten auto, uudella autolla ja tai käytetyllä, mutta itselle uudella ostoksella. Ja tämähän on, se ei ole Volvo, vaan se on Opel Vectra. Dieseli Vectra pakuus rekisteröity ja täytyy kehua ensimmäisenä näitä penkkejä. Tähän on vaihdettu tommoset Recaron penkit, tommoset, tai mitkä ne lie olikaan, jotkut sporttipenkit, mutta on hyvä tiistä. Tämä on tosiaan paku, että siellä takana siellä, niillä takana näkyy kesärenkaat. Kummatti renkaat tuli aluvantteilla ja tässä nyt on perusilmastoinnit sun muut ja ei sen kummasempia varusteita, mutta kaikki perusilmastointia ja blää blää blää. Ja on hyvä ajia. Ja tarinahan meni niin alun perin, että minähän tosiaan olin Volvoa lähes hakemaan. Minä, niin lähellä se oli se Volvo, niin siinä tuli 400 kilometriä ajettua ja piti olla ehjä auto siellä odottamassa ja mänttiin sinne ja niin ensimmäisenä sanotaan sitten, kun heti ilme siinä, että siellä rupeaa semmoista vikavalloa työntämään ruuttuun. Volvo ja näin nikkästi, niin se nyt herättää heti semmoista, että ei se oikein näin toimi tämä homma. Ja sitten seuraavassa aikaa sitten konepelti, niin se oli kaattaltaan niin märkä se kone, sieltä se moottorin takaosa ja sieltä tuli jostain letkujen välistä öljyä ja näin, niin kyllä se jää Volvo sinne, että ei sitten oli toinen vaihtoehto, että oli varalla, oli aina, mulla aina varalla pari sitten aattoa, niin Vectra oli sitten toinen vaihtoehto ja sen minä otin, tämä oli hyvä kuntone vuoden leima. 2019 tammikuuhun asti on leima ja kaikki on huollettu, jarrut, uudet jarrut on eessä takana. Kaikki systeemit huollettu ja näin nikkästi. Ei tässä tämän kummasempi, kun nyt Pottu jatkaa Vectralla ja Opelilla tuolla merkillä ja emäntä jatkaa pösöllä ajua ja näin. Ja totta kai joku sanoi, että et olisi ostanut sitä, mutta se on jo ostettu. Ja tällä mennään, mutta ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunneihin. Semmonen. Semmoisilla opeliksillä nyt jatketaan.